Hyvää päivää. Nyt on siis tällainen tuote. Fatsar Jaffa mansikka. Eli nämä on näitä Jaffa keksejä. Tämä maksaa 2,19 € tuossa saleessa. Sitten kun paketti auki testaamaan. Näitä suklaat kuorotettuja leivoskeksiä, joissa mansikan makusta täytettä 150 g ja 12 kappaletta. Tässähän on mansikka täysmehu tiitissä, tämä on 0,6%. Sitten on tuota aromit muun muassa mansikka. Ei ole hirveästi tuota mansikkaa loppujen lopuksi. Nämäkin hyvä mansikka, ne tuoksut tuosta paketista kuuluu. Sitten kun... Joo, nyt on kovat odotukset, mutta makuhan se ratkaisee, jäi kun iäntä kohti. Ihan hyvä mansikan maku. Tässä on enemmän aina tuota mansikan makua. Piimäsokolaatikka, kaitut maasikaa maitsellesi, täyti sekä kypsiset. Siinä oli vähän viroa. Kyllä hiukan enemmän saisi tuota mansikan makua olla. Ja kyllä tällä peukko tullut, että ihan ok. Sanoisinko 3/5? Joo. Kannattaa ehdottomasti ostaa ja testata. Joo, eipä tässä muuta, niin palataan taas seuraavalla videolla.